oikein. Se on aika pahasti siivettä. Onko jotain perää? Joo. On se haavissa, mutta se on niin tuossa verkossa, kun saada pois. Siellä on haukikin tossa. Saataisiko me se tosta noin ihan siinä pudotettua tuonne. Jäkää joku sit verkossa kanssa vähän kiinni, kun mä joudun vetää pakilla kanssa hiukan. Siellä on useampia haukia siinä verkossa. No. Siellä. Lähtikö? Joo. Hyvä, että vielä kattoo se. Mä katsoin näistä, mä näin vaan ton naru liikku tuolla. Mä ajattelin, miten se voi noin liikkua itseksi. Otetaan se tohon. Tommonen kaveri sit. On ikävästi verävää. Se on täällä kaulan ympärillä. Siellä vielä se. Taas tuo verkkomerkintä tuossa tosi. Joo, se on tosi hyvä. Tuo saari toisessa päässä. Toi on aika tiukka tuolla. Semmonen tippu.